Ylivieskan kaupunginkirjasto. Persoonallinen, hauska ja joustava. Me ollaan finaalissa. Meidän tiimi on kirjaimellisesti täysikymppi. Ja onneksi henkilökuntaa on myös säilötty kirjaston tulevaisuuden haasteita varten. Meillä on täällä Ylivieskan kirjastossa niin mukava työskennellä, ettei me haluta päästää täältä ketään pois. Lainat ja kävijämäärät paukkuvat. Lainaennätyksiä on tehty jo 3 vuotta putkeen. Ja meidän kirjastoon tullaan vaikka ränniä pitkin. Meidän kirjaston oma toimilehtisalia voi käyttää joka päivä aamu 7 alkaen ilta 8 asti. Ja silloin kun henkilökunta ei ole paikalla, niin tänne kirjaudutaan kirjastokortilla. Vaikka koti ei olisi lähellä kirjastoa, todennäköisesti lähin kirjastoautopysäkki ei ole kaukana. Meillä on sivukylillä ja kaupungilla yhteensä reilut 60 pysäkkiä, näiden joukossa 15 päiväkotia ja 9 koulupysäkkiä. Noin 1/4 Ylivieskan kaupunginkirjaston lainoista tulee kirjastoauton kautta. Jos asiakas ei pääse kirjastoon tai kirjastoautoon, saattaa kirjasto tulla myös kotiin. Meillä on Kirjat kotiin -palvelu esimerkiksi liikuntaesteisille asiakkaille. Lasten ja nuorten osastolta jalkaudutaan koululle, päiväkodille ja nuorisotiloihin. Minne meitä vaan pyydetään? Lapset ja nuoret voivat käydä kirjastossa konsertissa, satutunnilla, nuorten illassa tai pehmolääkäreiden vastaanotolla. MLL:n ilonpäivän tapahtumassa suunnittelimme lasten kanssa unelmien kirjastoa. Lukulemmikkitoiminta, kirjastokerho ja osallistuminen koulujen mock-päivään tai vanhempainiltoihin ovat osa monipuolista lukutaitotyötä, josta irtoaa joskus mukava palkinto. Aikuisten lukutaitotyötä tehdään kirjastolla kirjallisuuspiirillä ja kirjavinkkauksilla. Meillä käy erilaisia ryhmiä ja pyynnöstä mennään vinkkaamaan myös kirjaston ulkopuolelle. Kirjasto on mukana messuilla ja järjestämme vuosittain kirjamessut yhteistyössä Kulttuurikeskus Akustiikan kanssa. Kirjaston sinkkukoreihin voi kerätä myös meitä lainattavia esineitä, kuten verenpainemittari, kiikarit, sähkönkulutusmittarin, lukemisen ja keskittymisen apuvälineitä, soittimia, kepparin, niin ja eikä unohdeta aromipesää. Kirjastossa on monipuolinen tapahtumatuotanto. Keskiviikko on vakiintunut kirjaston tapahtumapäiväksi. Meitä ei estä vanhat ja pienet tilat, vaan hyllyjä siirtämällä saamme aikaan jopa 150-paikkaisen katsomon. Musiikilliset kirjastokeikat ovat laajentaneet kirjaston asiakaskuntaa merkittävästi. Toteutamme itse myös nollabudjetin tapahtumia, on Halloween-iltaa, sinkkupäivää, sivuja ja silmukoita tapahtumaa ja suurimpana on koko kaupunkia yhdistävä Harry Potter-päivä, joka muuttaa koko kirjaston taianomaiseksi paikaksi. Me ollaan kirjasto, joka uskaltaa olla persoonallinen. Lämpö, luovuus ja huumori ovat tuoneet meille oman tunnistettavan piirteen. Jos joku vielä ajattelee kirjaston olevan vain kuiskuttelua ja kirjahyllyjä, Ylivieskassa käsitys menee uusiksi. Kirjaston euroviisuhenkiset somevideot ovat ravistelleet perinteistä alaa. Pilke silmäkulmassa ja rohkeasti rajoja rikkoen. No rules! Quiet as I speak, I am the king, I am the queen, and you all gonna be free. Forget the rules and scream! Is there something wrong with the way I look? Is there something wrong with who I am? If I'm not alright, tell me why do I... Tämä rohkea ja innovatiivinen kirjastotyö on alkanut tuottamaan tulosta. Ylivieskan kulttuuripalkinto kruunasi vuoden 2025. Niin, ja lisäksi muistuttaisin vielä. Kaikkeen ei voi luottaa, mutta Ylivieskan kaupungin kirjastokorttiin voi. Tervetuloa lainaamaan.